that's going in my retirement fund. Tuppas voitti tänne sieltä. Lay it on him, fool. Mitä sä tulit siellä? The hood is yours. Okei. Okay. Noniin, onks sä nyt tyytyväinen? Vai onks sä... Now kill the dealers, aha. Okei. Okay. I can do that. You wanna get ventilated? Noniin, pysy sä sweetie siellä. Sua ei nyt tarvita. Rahat talteen todellakin, vaikka ei mä nyt... No mitä? Hey, come on, man. I thought we was bang. Sen vaan jäi sinne. Miten näitä pyydettiin mukaan? No niin. No tulkaa sitten perässä. Mihin sä luulet menevässä? All right, man. Let's get out of here and go see Kendall. Okay, ehkä mä en mene piiloon nyt tässä. Come see me right here at her home. But it ain't nothing here no more. Rome wasn't built in a day, nigga. My brother could be a real pain in the ass. No joo, todellakin. Jääköön se rakentaa tänne valtakuntaansa. Ajaa tänne, kun seuraatte moni oikeasti siinä koko ajan. Otas tästä tehtävä. Just a little bit of party. I heard you was down, so I got a gift from B-Dub. Come on now, I can't do that. Come on, sweet, come on. Make sure you enjoy this. This is a rich man's high. All the players are doing it. I know you're gonna enjoy this. It takes the pain away. Oh yeah? Oh, what the hell you doing? Shit. Man, everything is KKK. Man, I just want to see what's so good. What's wrong with you, man? Man, this shit already destroyed the whole hood. I might as well let it destroy me, too. Man, you don't need that shit, sweet. What do you know about this? This is what it boils down to now. Come on, sweet. Talk the smoke. Hey, man, that shit steal your heart. You can't see that? This bitch talk nice to you and this what you do? Fuck! You're gonna have to deal with B-Dub. What? B-Dub? We can handle that shit right now, man. Off your ass out of here, bitch! How could you not see me? Pass the blend, dude. Okay. Let's go, CJ. No, let's go. Teitähän on mukavasti tässä, niin mennäs kattoo, kuka tää B-Dubbi nyt sitten oikein on. Nyt on pakko myöntää, että mä en muista. What are you thinking back there, bro? I'm tired, man. Real tired. Tired of putting in the work. And still shit don't get better. Tired of seeing my family fall apart? Sweet man, you got more heart than that. Sure, things are screwed up now, but we finna turn a corner, man. The day is coming when the Johnson family will be at the top, and it's coming real soon. I hear you, CJ. You're there for us. I know that. Joo. En muista, että pitääkö meillä olla nämä kaikki huudit hallussa sitä 100% suoritusta varten. Sitä tarvii se tsekata myöhemmin. Hey, Peter, open up! Peter! Hey, open the door, punk! Fool! Yo, Dup ain't here. Moved out a while back. Where'd he go, dickhead? Yo, you messing up with cat's colors, speak dude! Speak up, fool! Yo, I got some, a little some, just what you and need. And I don't want none of that shit! No, no, no! Split your wig right now! Hey, no, you tripping, you tripping, man. Come on, put the gun down. He a base head, man. Shit, he wearing family colors. That's supposed to make him somebody. Look, fool. Tell us where beat up is, and we out of here. He live over on Glen Parkway. His boy always there. Give a cat what he needs. You lucky. You trip. Kilo Trey is looking for trouble. Mm-hmm. B-Dub on muuttanut muualle. No niin, kyytipojat. Oh man, Glenport. Heart of Kilo Trey's country. Fuck it, I'm down. And that fool had it coming too long. We'll take the whole neighborhood apart. Yeah, let's roll. Jaha.
Okei, okei. Taitaa olla lisää sotimista tiedossa. Glen Park oli nimenomaan tää alue. Ainakin mun muistikuvien perusteella. Ja mehän ollaan... Eiks me vallattu tää ihan niinku just tän pelailunkin aikana? Tai siis sitten streamissa silloin jossain vaiheessa näitä myös niin tota vallotella näitä alueita, ja meillä oli näitä oikeesti ihan mukavasti jo. Kaverit otti aika iisisti siihen näin, että niitä ammuttiin. Noni. Missä se sweet? Siinä. Puoltakin päin tulee. Oi, mitä tuleeko ne autolla? No niin, tervetuloa. Mikä nää yhdet nyt meni? Näillä on paha tapa lähteä juoksentelemaan ihan mihin sattuu. Nyt tänne päin vaan. Onks sä tullut tänne? No ei tuu enää. Jos olitkin. Sieltä tuli. No mitä te nyt jätte vaan seisoskelee siihen? Mitä ihan? Jaa, no mulla on noin paljon kaikkea armoria. Kuoliks meiltä yksi? Mä ainakaan näy missään näistä. Yhtä kaveria. Älä mene sviitti siihen eteen, please. Noni. Onneksi toi oli edessä, että otti luotiin meidän puolesta. Okay, the neighborhood is sewed up now. No sign of beat up though, dog. Check the place over there. Okay. Attack that fool. Kill it. You need to get inside. What was you saying? No. Perskelees. Okei, nyt tulee osuma. Älä, please. No, sweet. Oh. Sä nyt helvettiin sitten. Usko ottaa nää poliisit nopeasti pois perästä. Noin. Missä sweet on? Hey, come on, man. I thought we was bang. Suotana. Pojat! Mä menen äkkiä ton sisälle, ennen kuin tapahtuu sweetille jotain. Hey, nah! I ain't no choice. I was threatened. Shit came from the boss, homie. What? Pop this motherfucker, man. I'm tired of hearing this bullshit. Nah, man. I'm sorry, dog. Huh? Smoke's fucking crazy. He paranoid. Just sitting in the house thinking other fools want his business. Where's Smoke? I can't tell you that. Then I'll snap your fucking tongue out. Now, I ain't saying nothing, homie, because I don't know. Only his lieutenants know where he at. I'd have wet your shirt anyway. Bear! Hey, Bear, get the fuck out here. What's up, your lordship? Kill these motherfuckers, and I'll give you a whole quarter sack. Now, handle that. Shoot him. The fuck is wrong with you? You ain't hear what the fuck I said? I'm tired. Bear, what the fuck you doing? I'm tired. Come of on, man. And I'm tired of doing your fucking housework. Oh shit! I'm free. Man, what the fuck you do that for, man? CJ, man, come on, put me back on the team. Give me 20 bucks and I'm all yours, man. Blast from the past. Hey, let's take a ride, homie. I'ma shoot you somewhere you gonna enjoy. I got Bear's back, man. All right, I'll see you in a minute, Bear. Where we going, sweet? Someplace we can get old Bear back. Alright, I'm down for that. Alright. Bear lähti siitä varmaan katkolle. Huhhuh, siinäpä oli aikamoista settiä. Myös päästä hengestänsä.
voitais mennä tuolta ottaa tuon CJ-tehtävä vastaan nytte. Ja mä luulen, että... Tai niin, no mun pitää tarkistaa toi, että tarviiks sun alueet vallata. Todennäköisesti sen pystyy tekemään sen jälkeenkin, kun mulla on saatu tää story läpi. Story läpi. Mutta ainakaan mulla ei ole nyt muistikuvaa semmoista, että se olisi vaatimus, että noin kaikki alueet olisi meidän. Nimenomaan siis puhun edelleenkin siitä 100% suorituksesta tämän pelin kanssa. Tosta oikeastaan tallennus, me saadaan heltit sitten täyteen. Oho. Hello, Claude baby. I thought I'd call to say how much I love you and how well endowed you are. Nah, Catalina, it's Carl. I think you got the wrong number. Oh, Carl. So sorry. It is such an easy mistake to make, especially when I am so light-headed with love and lust. Yeah, well, I... No time, bye! Oi voi. Tuo on se sekainen nainen kyllä. No. Kyllä se aina välillä voi soitella. Oli sen kanssa varmaan ihan kivaakin. No niin, tallennus siitä. Ja sitten tehtävä vastaan, niin katsotaan mitä nyt on luvassa. Hey, what's up, dog? CJ, what's up, baby? Word. Resist, sunshine, you can do it. For me, eh? Fucking Northerners. No, Macca! Fight the urge! Think of Thatcher! You know it's my time again. I know, dude, so what's holding you back? Whoa, hold up. This is video. I gotta see this fool. Hey, man, you clean now. You got nothing to worry about. We're going to hang with the homies. Man, that fake-ass Loke. Loke? But he's terrible. Motherfucker. I knew there was something familiar about those rhymes he was kicking. They're from my rhyme book. That's my money. And those are my hoes. And that's my video he's shooting today. Okay. I say we make a cameo appearance. Just drop in on the night. Yeah, that's gangster. Come on. Thatcher, I love you, Macca. Oh, Macca. I love you, Macca. You ain't right in the head, mate. Mhm, no niin. Eli no, me kun nyt aiheutettiin tää Mad Dogille, niin me nyt sitten let's drop in on OG Low. See if we can't interrupt that video shoot and recoup some royalties. And my rhyme book. We're flying in style, baby. You got all the makers of a great manager car. Saving till we spinning Low's royalties. Tell me how a fake buster phony like suck-ass Low can make it in a rap game, CJ. Music business is changing, dog. It's all about dance routines and showmanship now. Any fake-ass idiot can get a record deal these days. So what am I supposed to do? Dog, you got heart. You got natural style. You got ice-cold gangsters running through your veins. Anybody can get a record deal, but only the genuine article can shake down the house. CJ, my man, you're a natural manager. No. Kun vaan tietäisit, että mä aiheutin nämä ongelmat sulle, niin on ääni muuttu kellossa. Tota siis missä nää nyt oikein on? Ei taas mitään kunnon muistikuvaa tästä hommasta. Se olisi ollut fiksua kattoo mapista. Aa, tuolla. Ei oo pitkä matka. Ei päästä oikumaan. Mennään nyt tietä pitkin, niin ei käy mitään hassua meillä. Katsotaan, miten OG Loke reagoi tähän meidän ilmestymiseen. Ei varmaan odota tätä. Kunhan se ei kerro sitten Mad Dogille. Se ei kertois Mad Dogille sitten, että mitä mä oon tehnyt. You fucking phonies! Son bitch! Give me my rhyme book! Give me back my chain! Give me back my hose! He busting out! Come on, dog, let's get it! Aha,
Okei. Ihan, ihan sitä mä en ymmärrä, miksi mä käännytään OG Loki vastaan näin pahasti. Koska ei se nyt mitenkään meitä ole pettänyt. Aha, okei. Okay. No niin, minäkin kyllä. No mistä sä nyt olet mennä? Mistä nämä veneet yhtäkkiä ilmestyvät? Mhm. Oh, please tell me more. Aha, sitten hyppyristä. L.O.C. Oliko meidän tarkoitus nyt ampua toi vai seurata vaan? Koska ei mennyt ainakaan ihan rinnalle päästä. Aha. No niin, huutaisi nyt vähän lisää, niin meillä olisi tässä vähän niinku semmoista jahtaamisen tunnettakin. Tota on hiekalla paljon vaikeampi, tai noin nyt paljon, mutta vähän vaikeampi ohjata kuin tuolla järvessä. Oho! No niin, heippa! No, mitä helvettiä. Siinä olisi periaatteessa ollut mahku ampua, mutta en mä nyt oikein tiedä. Ei oo heti ensimmäisenä nyt mielessä tappaa tota, mutta siihen tää nyt varmaan menee kuitenkin. Aha, okei. Okay. Kunnon täällä. Miskä tätä nyt vois kutsua? Siis mitä, Mad Dog on tossa se tee mitään vai? Tai siis ei näköjään mekään. Studiotataan vaan se. Selvä, leikitään vähän. En mä tiedä, siis en mä halua ampua tota. Mad Dog ain't nothing! Aha. Nyt on taas semmonen tuttu. Mad Dog, you a drunk ass buster! Tutun oloinen juttu. Tässähän Michaelin ja sen pojan kanssa varmaan ne mentiin sä kilpaa. Kilpaa, oliko se pyöräilyä? Hitto kun tarvii oikeesti päästä pelastamaan GTA vitostakin. Niin heikot muistikuvat kyllä siitä. Ahaa, no niin, no nyt sanoin taikasana. Vai tässä Smokeissa. Sä oot siis puolesta valinnut selvää. Nyt ei tee enää tiukkaakaan sitten pistää kuulaa kalloon niin sanotusti. Huus pitkältä me mennyt vielä jahdataan sua. Herra jästä. Okei, no niin. Kaveri vetää melkoista settiä. Seis! Aha. Pysähdy! Tarvikin koittaa muistaa sit, kun pelaa GTA vitosta, että olis toi televisiostudio samanlainen kuin mitä siinä. Totosti uudessa GTAssa on sitten Vice Cityn maisemat. Kyllä nyt pakko sellainen on tehdä, ei ne voi hypätä, että joku uusi kaupunki tulisi ennen sitä. Porukka on ottanut Vice Cityin paluuta niin pitkään, että sitten voi sen jälkeen ehkä ottaa uuden kaupungin pelisarja. GTA Tampere. Se on kova. Man, you can't prove nothing! Hey, Jeffrey! You a buster, straight bitch. You stabbed me and my brother in the back. Man, I'm an artist. We all make mistakes. Ain't that right, Alki? You ain't no artist. You's a buster. You's a fake. Man, I was gonna give you credit on the next album. Man, here, royalties? Take that. I got Look, more bitch, too. Bitch, I should smack dog shit out your ass. Just don't Break hit your me. Face yeah, right here, motherfucker. You phony. Mr. Dog, Jimmy Silverman, Blasting Fools Records. Hold up, I'm the manager. You wanna talk? Talk to me. Oh, okay. Pleasure, gentlemen. Let's talk, all right? Your ass. I need hits. I mean hits. Now, what about this guy? This phony. I've got a good mind to sue his ass into next year. Man, get off me, you drunk. Hey, Lo, go get us some lunch. You get lunch. Excuse me, gangster. I don't think so. Man, get out of here. Don't be pushing me. Don't be pushing me.
Okei, se kävi helposti. Eikä tarvinnut edes ampua sitä Otsiluokkia.